Ibu. No, Sami, sinkin. Jaha. Paljon onnea vaan, paljon onnea vaan, paljon onnea Greta, paljon onnea vaan. Puhallas sammuksi. Greta, tak jak Cheetah učil. No se oli hienoa, kun No. palaa. Ei tuu mitään. Blåsning. Ida povězí, jak šit mohla. Greta. No on harjoitellut. Puhaltaaks mummi? Saakohan mummi täältä asti sammumaan? No katsellaan sitä. Kakkukin on varmaan sulaa sit siihen kynttilättä lopuksi. Yeah, cake was Ota siitä taken kuva, from niin sit freezer kun ne bit too palaa late, so siinä. maybe it will On unfreeze. se, mä sanoin, mulla on kuva silti, vaikka ne palaa, kun se on sit merkki, et eihän suostu. Is dog eating straight from the back? Joo, se ottaa tosta. Yeah, but I'm recording movie, so it's the, you know, Niin, the se- high moment, so don't bother about that. No, Greta. Ida. Jo, Ida pokaži, jak šit. Pokaži, no. Greta. No, Ida pokaži. Hyvä! Jee!